Konekorjaamo Riikonen Joensuusta tarjoaa ihan kaikkea puutavara-autoilijalle, niin Jari, mitäs te olette tänä vuonna metkoon tuonut? Tänä vuonna tuottiin tämmöinen puutavara-auto, tämmöinen puutavara-päärakentajalle ja pari Kilavortin perävaunua. Ja sitten tämä meidän uutu tuote, tämä puutavara-panko, tämmöinen irtotolppainen puutavara-panko sikäli. Kuinka sitten Riikon puutavaravaruste, niin se on ekanakin terästä? Se on täysin terästä kokonaan ja kaikki on niin kuin omaa tuotantoa tänne omassa pojassa tehdään, särvättään, hitsataan, maalataan. Se on niin kuin, koko konsepti on tullut meidän itselle kaikki. Kauanko Riikonen on puuautoa varustellut? Vuonna 1994 on ensimmäiset puutavara-auto tehty sikäli. Että 30 vuotta sikäli on tehty puutavara-autoja sikäli. Ja semmoinen nykypäivänä 35 auton vuosvolyymilla saattaa näin sikäli. Ja sitten teiltä saa tarvittais ja haluttais ja toivottais kokonaispaketin, että sinne saa sen Kilaforcen perään ja sitten joo, Keslan nosturia päälle. Joo, päärakentin mukana se pitää tämmöisen Keslan puutavara nosturin mukaan. Jos päästään kauppoihin, sanotaan sinnekin sikäli. Kokonaan paketti niin puskurista puskuriin, sanotaan näin, saadaan paketti kassaan. Ja yhdeltä toimittajalta sen sikäli. Justiin, ja Riikonenhan on tietenkin teräksen raudanluja tekijä, niin teillähän on paljon sitten alihankintaa ja muutakin ja korjaamopuolta. Joo, kyllä. Minä, nämä merkittävät Suomessa nämä metsäkonevalmistajat käyttää muun muassa meidän alihankintaa tänään. Joo, joo, että täälläkin on metkos paljon, niin kyllä. Paljon metsäkoneita, missä on Riikosen taikuttelemaa rautaa. Kyllä, hitsattu sanotaan näin, tosi paljon sanotaan näin. Ja siinä, että, joo. Että ja niidenkin metsäkoneyhtiöiden kanssa ollaan 20, yli 20, melkein 30 vuotta kanssa niinkin kanssa ollaan tehty sanotaan näin. Mitäs Kilaforcen vaunu, niin ne tehdään edelleen Ruotsista? Ne voidaan tehdä Kilaforcen kaupungissa tuolla Ruotsissa, Keski-Ruotsissa kädellä. Joo. Siinä ja tässäkin nämä kummat on myyty. Tämä oli vähän pikkusen aikaisemmin kuin tämä, mutta tästä tehtiin eilen kaupat tehtiin. Et sä oot eilen niin vetänyt täällä kärrykaupan kiinni? No kyllä, kyllä, juuri näin. Kyllä. Eikä ollut messukauppa, ei ollut sovittu täältä näin. Niin kuin, siinä ja se on siis siinä mielessä oli niinku ylläri sanotaan nähdä itsellekin nähdä, kun aina puhutaan kaupat, tehdään messuilla kaupat, niin monet on puhunut niitä vähän alustavasti niin, ennakko, mutta tämä oli kyllä ihan tuli puun takkaan. Mietitkö illalla pizzalla siinä, että olisi pitänyt ottaa 10 vaunua, kun niitä menee joo, enemmän tonttia ja myydä kaikki pois? Joo, kyllä siinä ehkä oli kyllä. Niin ajatun, mä arvasin, joo, että kova kyllä, kauppa kyllä, kyllä, joo, kyllä. Yksi tuli kyllä asiakas, se oli vähän myöhässä, mutta sanoimme kyllä ne tekkiötyllä Kilafordilla tekkiötyllä listataan myös loppuvuoteen saadaan sitten tänne. Kuinka sitten on. Uskaltaako asiakasta paljastaa? No, olotko se vielä tällainen nimi? Salaisuus vielä tällä hetkellä. Meillä on ne hyvä some, niin kyllä se tullut ennenkin ymmärtää. Justiin, ne katsoo kuukkaan sisällä, sanotaan näin sikäli. Sitten Partasen kuljetus, niin Partasen kova alan yritys, niin se on, onko kyllä. Heillä ollut Kilaforcea tätä ennen? On, Telmi on sinne myynyt aikaisemmin kaksi kappaletta. Joo. Sikäli. Mikäs näissä niin ruotsalais laatuvaunuus, niin niitä on kumminkin aika kauan tullut Suomeen ja niin ne on mennyt hyvin ja niitä on aika paljon maanteilla liikkuu. Kyllä, kyllä. Kyllähän se tuo runko on semmoinen tavalla, niin kuin se ydin, se perävaunun ydin, että se on kestävä. Joo, joo. Että niitä ei tarvitse toi parssin jälkeenpäin tai ehkä hitsailla sanotaan näin. Ja sitten jos puuautokalustoon tai muuhun tulee, niin kuin aina käytös tulee parsimista ja hitsailemista, niin Riikosen konekorjaamo niin pitää Joensuus niin laajalla alueella sitten huolen tässä kunnosta pidosta. No joo, kyllä, kyllä. Ja meillä on 30 korjaajia ja asentajia siinä pajassa on sanottu, niin kyllä omista me pidetään hyvää huolta ja vähän muistakin tuosta. Ja isommatkin remontit on. Isommatkin kyllä, niin kaikki vaihelaatikon vaihteessa ja muutos, päälläkäinen muutostyöt. Ja siinä se on tosi laaja. Lähde 10 miljoonaa meillekin on liikevaihto, niin siinä kaikilta toppiita. Niin paljon mahtuu näin. Ja sitten vaikka täällä ollaan puu- ja hakkeen ympärillä, metkos tietenkin, niin teiltä löytyy myös sitten tuonne maansiirtopuolelle kalustoa. Joo, kyllä. Me tehdään sora-autojen päärakenteet kanssa ja perävaunut valmistetaan siinä sikäli. Siinäkin on se on meillä aika vähän haastavaa monella, mutta ollaan vielä pärjätty niihin ne tuotteet. Itsellä meillä on suunnittelut ja tekemiset ja tuotanto, niin se on jonkin verran helpompaa kuitenkin sitä, että tarvii osia lähteä muualta kyljiltä ehtimään. Ja sitten tosiaan kaikki varusteet tietysti puunajoon ja joo. Nostureihin. Eikö Tamtronin vaat ole? Joo, Tamtronin vaaka meillä on niin päämerkki, mutta myyvämme muitakin vaakamerkkiä totta kai, mitä asiakas haluaa. Mä en sitä välttämättä vaakkaa niin ihan
päätä, mutta asiakas päättää vaan. Ne nohturimerkkiä väärinkin, minä olen kahta sitten varusteet sen mukaan. Sen mukaan, kyllä. Maksaa ja päättää. Kyllä, se on juuri näin. Se on se oikeasti annetaan. Niin se pitää heille. Ollakin. Kyllä, juuri näin. Mutta täällä on viimeinen näyttelypäivä saatu käyntiin ja vähän on aamupäivällä ripotellut vettä, mutta väkeä tulee hyvin. Joo, kyllä. On ollut tosiaan, niin kuin meillä oli kaksi päivää tosi hyviä päiviä. Ollut kyllä. Ja nyt tuli kolmas vielä. Joo, kyllä. Siinä, että. Ja tuossa nähtiin eilen parkkipaikalla, niin sä oot kunnostautunut myös urheilijana. Taidat saada metkoon jonkun niin urheilijamitallin, niin sä oot Himakselta kulkenut polkupyörällä niin joka töissä päivä. Täällä. Joka päivä. Eikä ollut sähköpyörä. Ei ole sää. Ihan tavallaan munavankeli niin sanottuna se käyli tätä. Siinä sille me on pyrkinyt sen verran. Kuitenkin täällä sen verran rankkaa tätä työskentelyä oleminen. Sä hyvä, vähän, jaloille vähän liikettä ja virittää saattaa nää se käyli. Niin no, pysyy. Niin, ja tänään mulla on vähän golfiikkiä vähän enemmän harrastu kuin aikaisemmin vuonna tänne. Ja vasta tuli Nordian golfin openin voitto tällä tulla. Älä. Lahkolla saattaa näin. Onnittelut. Niin. Eli täällä hallitaan golfia kaupunkeja. Kyllä, sitäkin sitäkin. Ei mitään. Joo. Jatkakaa metkopäivää ja kohti syksyä. No niin, kuin me. Kyllä. Kiitos. Hyvä, kiitos.